talvinen tervehdys Pöllökanavalta. Nyt ollaan keskisuomalaisella rämeellä vähän testailemassa uusia juttuja. Elikkä tultiin Mönkijän kanssa vähän jäädyttään uraa tänne rämeelle. Vähän niinku kovalta kovalle tämmönen suon ylitys tästä, niin kohdehan oli aika vaikea, ei missään mielessä optimaalinen tähän hommaan. Elikkä niin kuin näkyy, niin täällä on aika paljon tämmöistä koivunvitsaa täällä seassa. Eli minun mielestä tää olisi ehdottomasti ollut ennakkoraivattava kohde muutenkin. Jotta me edes saatiin toi ura tänne jäädytettyä, niin sitten itse raivattiin semmonen ura, että tuosta Mönkijällä pääsi ylipäätään ajaan tänne. Eli tähän tuli nyt sitten vaan tämmönen pääura. Tää nyt olisi 100-150 metriä. Ja sitten toinen jäädytyskeikka. Nyt ollaan tämmöisessä ennemminkin korpikuusikossa. Tästä on jo Mönkijä tosta yhden kierroksen mennyt. Täällä on nyt selkeästi enemmän lunta kuin edellisellä kohteella, että tässä tuntuisi olevan vähän enemmän tolkkua tässä hommassa. Ja tätä vanhaa ajouraa, joka on mukavan leveä, niin siitä lähdetty heti menee ihan tätä toista laitaa pitkin. Se tulee ensimmäinen jäädytys, tulee ihan kiinni näihin reunapuihin. Ja saatetaan osa kiertää nämä reunimaiset ihan ympärikin, että siihen tulee sitten semmonen jäinen kansi. Mitään semmoista hurjastelukyytiä tää ei oo, kun tässä kumminkin pitää vähän katsoa mistä ajaa ja törmää mihinkään. Ja tuolla voi tuolla höttösen lumen alla olla jotain ikäviäkin yllätyksiä. Vaikka toi jo painava toi Mönkijä on, niin karkeasti 500 kiloa, 500 kiloa, niin kyllä se jauhaa ton lumen ihan sellaiseksi pötpyräksi. Oikeinkin validin näköinen kohde. Eli on varmasti paikotellen ihan märkäkin. Vissiin jo viime talvena käyty motolla ajamassa, mutta sitten ei tätä ollut keritty hakata kumminkaan tätä työmunata, mutta hyvältä näyttää mielestäni tämä sotkeminen tässä, eli tänne on nyt Mönkijällä menty koko uran leveydeltä ja reunapuitten niin läheltä kun pääsee ja lumi ja varvikko painettu maata vasten, niin tää tähän vielä jäätyy.